Vaikka tämän päivän leivonnaisessa yhdistyy mulle monta tärkeää asiaa. Siellä on puolukkaa, siellä on omenaa ja sieltä löytyy vielä pulla. Ja kaikkein tärkein juttu, mitä voi olla. Kohta nähdään, miten se tehdään. Pullataikina mä oon valmistanut tämän pakkauksen takana oleva ohje mukaisesti. Ja tässä me nähdään, miten hyvännäköinen pullataikina siitä syntyy. Tärkeää on se kohottaminen, muistakaa aina. On se pulla tai leipä, se kohottaminen on tosi tärkeä asia, että saadaan hyvä leivonainen aikaiseksi. Ja kohotetaan semmoisessa lämpimässä, vedottomassa paikassa. Se on myös tärkeä juttu. Ja tämän jälkeen sitten tämä hieno taikina lähdetään kaulimaan ohueksi levyksi. Ja laitetaan pikkasen jauhoa tuohon leikkulaudalle ja siinä kaulitaan ja siirretään leivinpaperin päälle. Laitetaan sitten nämä omenalohkot tähän kaulitun pulla levyn pohjalle, tai ei pohjalle, vaan pinnalle. Ja kannattaa käyttää semmoista vähän hapanta omenaa, niin silloin se pysyy paremmin sitten ehjänä tuon kypsymisen aikana. Sitten puolukoita. Levitetään ne tähän pinnalle seuraavaksi. Kaunista väriä tähän pullaan. Noin. Ja tämän jälkeen sitten levitään tähän vielä hunnuksi kauraseos, tämmöinen kauramuruseos. Ja seuraavaksi lähdetäänkin tekemään sitä. Ensin laitetaan vehnäjauho, kauralastut. Ja luomukauralastu niin on kyllä erittäin hieno raaka, niin sitä kun valmistaa puuron, niin sitä parempaa puuroa ei olekaan. Kanelia, sokeria ja sitten rasva. Ja tämän jälkeen sitten nämä kaikki vaan nypitään tasaiseksi ja sitten loppuvaiheessa lisätään vielä mantelilastuja tänne mukaan. Mantelilastua ei kannata liian paljon sekoittaa, että se jää tämmöisen ehjäksi kivan näköiseksi, niin tuossa pinnalla näyttää sitten huomattavasti paremmalta. Sen jälkeen muruseos sitten tähän puolukoiden päälle. Ihan reunoille ei kannata laittaa, mutta tuohon niin, että se kauttaaltaan tulee tämä muruseos tähän pinnalle, niin silloin se tulee mehukkaaksi tämä meidän piirakka. Tämän jälkeen viedään sitten upea pulla uuniin, 200 astetta ja 20 minuuttia. Ja nyt pikkuhiljaa kahvin keittoon. Etin oikein luomukahvit tänään meille. Nyt tästä on kiva lähteä maistelemaan herkkuja. Näin. Ja huomenna me jatketaan sitten kalaruokien kanssa. Teemme lohesta uudenlaisia herkkuja. Tervetuloa silloinkin mukaan. Nähdään. Moi moi!